etkä seuraa Okkarviitä. Ja muista sitten tilata tämä kanava. Minun nimeni on Kriippi. Olen Kriippi Kriipperi. Sukunimeni on, mikä sun sukunimi olikaan? Oliko se? Taisi olla Kriippi. Taisi olla Kriippi. Karvakorva. Kriippi Karvakorva. Seuraavaksi katsotaan, minkälaista on meidän salainen elämä. Ei muuta kuin vaan katsomaan. Voi kuinka ihana sää. Minä nappaan sinut. Millä? Säkillä. Missä sun säkki? Ai tuolla sun kengurutaskussa. Ei vaan, ootas. Mistä sinä tykkäät? No mä tykkään siemenistä. Mä tiedän hyvän paikan, jossa sulla on siemeniä. No missä? Täällä. Eik. Ops, minä kaaduin. Mitä sinut pistetään tänne pussiin? Mitä täällä pussissa? Saaks täällä varmasti happea? Saa. Nyt te olet pussukassa. Auttakaa minua! On säkissä! Miksi pistit tuo säkkiin? Sota-asemiin! Missä ne nyt ovat? Siinä se löytyy. Valmista. Tadaa. Tadaa, tadaa. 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 Padaa. Apua, apua. En tykkää enää ryöstöistä. Annamme hänet takaisin. Mitä maksatte? Piu. Ai, minua sattui. Bleh. Olen taas vapaana. Mutta saanko minä milloin niitä siemeniä? Siinä sinulla on syömeniä. Aio missä? Siinä. Niin, semmoista se elämä on. Teidän tehtävä elämässäkään paljon ryöstöjä, kun olemme niin kiinnostuneet muihin. Koska olemme niin erilaisia. Minulla on meille toinen kaveri, joka kertoo seuraavan asian. Ja se meistä tulee tässä.
Saako jo tulla? No tietenkin saa. Okei. Tulen nyt, älä ole nössö. Selvä. Moi! Hyvin sinä osasit. No niin. No, seuraavaksi on, että minkälaista on olla pesukoneessa. Mennään meidän alakertaan. Semmoista se on. Mikäs munkin sukunimi on? Mäkin unohdan se aina. Kirby. Mä olin Kirby. Mikä mä Kirby mä olinkaan? Kirby. Kirby Kirbynen vai Kirby Kirbynen vai mikä? Kirby pesukone, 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 pesukone vai ilmapallo? Mikä se on? Kirby Mäkelä. Kirby Mäkelä. Tällä video pesukoneesta. Vaikka me oikeesti vihataan sitä. Tämä video kertoo pesukoneista. Ai kui ihanaa se pesukoneessa eläminen on. Niin helppoa. Aina vaan niin helppoa ollut siellä. Voi vaan rentoutua. Ai joo niin ja sitten vielä vähän. Mitä mä olin sanomassakaan? Mä vihataan pesukonetta! Niin. Minä varsinkin. Koska minä kuolen pesukoneessa. Elikkä me kerrotaan minkälaista siellä on. Kun me pyörimme, meille tulee paha olo. Me oksennetaan sinne sinistä ainetta. Se sininen aine on semmoinen, ettei me sekoituta väriin. Ja no semmoista vaan. No ei muuta tästä. Pesukoneessa oleminen on niin ihanaa. Mä voin rentoutua siellä. Koska mä oon niin pehmeä. Niin pehmeä, että voi puristaa näin. Anteeksi mitä kello on? Se kello näkyy. Niin paljon kello on. Ei kello 4:30. Noniin. Ja otetaan rennosti.
Seuraava kyllä ei ole sitten Pehmo, joka kertoo meille seuraavan asian. Mutta en sano, että se on meille todella ystävällinen. Paitsi että kyllä se on välillä. No en mä muista. Ampunut meitä sniperilla, ei vai oliko se... Vai oliko se joku inkivääri vai mikä? Vai oliko se semmonen laserkanuuna? Joo, se oli laserkanuuna. Hän astuu kuvaan. Isona. Paitsi kun me katsotaan tarkasti, siellä näkyy se sielu. Oota, hei, joo on toi. Katsotaan tarkasti. Näkyy sen sielu. No niin, mä kerron seuraavan asian. Mä kerron. Kun koskemme sellaisia asioita, johon me ei saada koskea. Ota. Mulla tästä tulee kurkku kipeäksi. Niin me tehtiin semmoista asioita, joista me koskettiin johonkin laitteeseen, johon me ei oltais saatu koskea. Mikä tuo on? Näyttää kiinnostavalta. Älä koske siihen! No minä olisin tuplasti isompi. Jos kosket siihen, niin et enää. Jos mä kosken siihen. Niin, mitä minä sanoin? Tuolla oli vaarallinen. Miksi sinä et kutistunut, kuin osuit siihen? En ole Pehmo. Okei. No mihin nyt hän katosi? Olen täällä. No missä? Täällä. Katsokaa suurennuslasilla. No, katsotaanpas sitten. Siinäkö?
sinulle ratkaisu. Sanoo, tilaa ukkorbi. Tilaa ukkorbi. Aipa nyt ei iso. No, siinä muistin, että tuo puhe oli totta. Tilaa ukkorbi.